Moikka Jose. Moi. Kerro mikä mies? Jose, ikävalko tuolta Kärkölästä, 16-vuotias opiskelija. No jokkista tulee ajettu vapaa-ajalla ja tehty niitä ja sit oltua vaan. Kuinka kauan sä oot ajanut jokkista? No onko tää nyt sitten, no siitä kun täytti 15, siitä vuodesta asti, onko se nyt 3. kesäksi sitten vai moneskohan se on? Joo. Mikä lajissa kiehtoo? En mä tiedä, se on se ajaminen. Joo. Sehän se kaikista parasta siinä on. Tykkäätkö minkä verran rakentaa autoa? Miten paljon sua kiinnostaa? On sekin hauskaa, jos on veljen kanssa kaikki hyvällä tuulla ja tehdään yhdessä, niin silloinhan se on parasta. Niin ikävalko on aika no miten ainakin meidän alueella, niin teit on. Mulla on 2 veljeä ja molemmat ajaa jokkista ja nyt Joona siirtyi ralliin ja sit Iska ajelee silloin tällöin mukana ja sit se on toimitsijahommissa, se on jokkiksessa ja rallissa ja autourheilussa isosti mukana muutenkin ja sitten äiti on vaan oleskelee mukana välillä kisoissa ja se ei niin innostunut tästä. Joo, onks teidän iskä ajanut kilpaa? On, se on ajanut kauan. Siis siitähän kaikki on lähtöisiä. Mitä nyt on kuullut, niin alkuunhan kenenkään meidän edes pitänyt alkaa edes ajamaan, niin kuin sitä mieltä iskaili. Mutta sitten Joona innostui siitä ja sitten innostui Joni ja nyt innostui mä. Ja sitten se vähän hommat meni uusiksi. Sä oot veljeksistä nuorin? Joo, ei ole enempää meitä. Noniin. Viimeinen jälkipolvi iskältä ajaa nyt sitten nuorissa. Viimeinen villahousu. Niin. Me ollaan nyt Joutsassa. Homman nimi on totta kai SM, mikä ajetaan kesäkuun puolella. Tässä on sun peli. Joo. Tää on ihan kilpa-auton näköinen. On se. Se on vähän muuttunut siviilistä. No kerrotaan auton historiasta. No Esa teki sen tonne Pelloon 24 vuodelle ja ajoi siellä ja sitten se jäi sieltä suojaa ja sit se soitti mulle yksi aamu tuossa viime syksynä, että olisi nyt SMI hyvä autokaupa. Et siihenkin oli vain yksi ehto, että se myy sen, että sit pitää nyt totella sitä ehtoa. Eli ehto oli se, että... Mä ajan sillä nuorten tuossa SMissä Joutsassa ja se oli ainoa ehto Esalla siinä. Eli Esa Eronen. Juu, se on auton tekijä. Ja Moottorin on Kulmalan Tero tehnyt sinne ja joo. Vaihelaatikkokin on mun mielestä samasta tallista tullut. No niin, mutta teillä on Esan kanssa siis ollut jo yhteistyötä aiemmin. On joo, että on pyöritty samoissa porukoissa ja jos oikein ymmärsin, niin Joona on jotain ollut auttamassa tämän kanssa ja muutenkin niitten kanssa. No minkä verran sä oot käynyt tällä nyt päristellä? Onko sä jotain pihatietä käynyt ja ruovittaa? En ole itse asiassa käynyt yhtään. Sitä on nyt vähän vaan oijottu ja Esa toivoi, että siitä tehtäisiin vielä suora. Se oli kans niinku sellainen yksi pieni ehto siinä, että tehdään taas aika lailla samalla kuin se oli Pellossa. Ja sitten meistä on vähän kittailtu ja laittu uutta peltiä. Ja sitten, no nyt se kävi just viime viikolla Kulmalan Terolla, kiitokset siitä Terolle, niin kävi alustan säädössä ja tietysti Kulmalan Santerikin oli siinä mukana vahvasti sen kanssa tekemässä sitä. Ja ne katsoi siitä, että alusta on kunnossa ja Tero on reenimoottorin tehnyt sinne 1.8 Golfiin ja sillä lähdettiin nyt sitten testaamaan ja millainen se on ja pääsee kiertämään ja tutustumaan rataan. Aivan, eli täällä siis on nyt vielä niinku reenimoottori. Joo, Tero sellaisen teki meille. Niin... Miten lähellä se on totuutta? No se on 1.8, niin kyllä sillä aika pitkälti pääsee siihen kisatuntumaan sitten. Joo. Kun 1.6 saa vaan sitten kisas olla, niin... Mutta nyt saadaan niinku pikkusen käsitystä autosta muuten ja niin radasta. Niin, ja pääsee ottaa... Radastahan on tuntumaan jo muutamasta muusta kisasta täällä Joutsassa, mutta sitten pääsee enempi sitten siihen niinku autoon ja rataa kokonaisuudessaan tutustua, niin sen takia se on hyvä, että nyt tuli tällainen mahdollisuus vielä. No on kyllä. Tänne on muutenkin ihan mukavasti saapunut porukkaa paikalle. Se oli olisiko joku 25 ollut, mitä oli ilmoittautunut. Joo. Joo, ja katsoin tuossa, että oli osa tullut vähän kauempaakin. On joo, sieltä on Lapuan suunnilta tullut väkeä ja on sieltä Joensuusta on tulossa ja kyllä se kiinnostaa aina tällä. No on se tietysti iso kisa ja tärkeä monelle tyypille, niin haluahan ne tietysti parhaan mahdollisen sijoituksen, että auttaahan se, että pääsee testaamaan ja rataa. Niin. Juu, ja sitten ollaan kuitenkin sen verran kaukana, jos ajatellaan nyt vaikka Pohjanmaata, että ei niinku ole tullut niitä niin sanottuja nurkkakisoja tullut kyläkisoja, että siellä on tästä läheltä vaan niinku oikeastaan
samat tyypit, kun tuossa Kouvolaa pyörii ja tällaisia Niinpä. noita kyläralleja. Niinpä. No onko tämä tuleva SM-kisa sun ensimmäinen? Ei, viime vuonna oli ensimmäinen, että silloin olin sellaisella, no se on ison kisan voittoauto voisi sanoa, että on, niin sellaisella olin siellä vetämässä ja C-finaaliksi mä sillä pääsin. Joo. Ei ollut niin sanottuja isoja tavoitteita lyöty sinne, että kun pääsee ehjiä lähtöjä alle. No minkälaiset tavoitteet on sitten tälle vuodelle? No voittohan se on nyt mielessä, kun on hyvä auto ja tuttu rata silleen, että periaatteessa kotirata, kun täällähän meidän kaikki kisat ajetaan nykyään. Niin eli nyt ihan oikeasti niin kuin SM-kilpailu niin on panosta? On joo, vähän enempi panosta kuin viime vuonna. Ja on se aina hyvä panostaa sitten, jos on etenkin sellainen mukava rata ja sit kun on oman seuran kisa, Niinpä. niin silloinhan se on paras panostaa sitten vähän enemmän. No sen verran niin urheiluihmisen on pakko kuitenkin kysyä, että tuoksi se sitten tai jotain niin paineitakin. Et viime vuonna, jos on saanut lähteä vähän rennommin ja on tullut C-finaali, niin... Ei sille, että kaikilla on tietysti se omanlaiset paineet siellä. Totta kai jos lähtee voittoa tavoittelemaan, niin tulee siinä vähän paineita, mutta ei niistä pidä ressata. Että menee sinne lähtöön viivalle ja maaliin ja katsoo monessa on. Mikä sun vahvuus on kuljettajana? No, ei ainakaan lähteminen, mutta varmaan se, että osaa katsoa joitain ohituspaikkoja ja pysyy pää kylmänä. Niin, että sä oot rauhallinen. Joo, ei tässä ole hätiköityjä liikkeitä, niin sillä pääsee pitkälle jokkiksessa. Mitä sä teet sitten vapaa-ajalla, kun sä et aja jokkista? Teen näitä autoja. Se on oikeastaan aika pitkälti. Sitten tulee kavereitten kanssa oltua. Ja aina silleen, että ei sitä vapaa-aikaa ihan turhaa tai ylimääräistä jää sitten kotona makoilemiseen. Mitä sä opiskelet? Rakennusala. Mä oon nyt oppisopimuksella Iskällä töissä. Että Joo. siellä tulee oltua ja sitten töitten jälkeen tallille on nyt oikeastaan saanut mennä. Etenkin toi Kemora oli tossa ja sen auton kautta tuli vähän kiire ja hommaa, niin sai siellä oikeastaan asua melkein. Miten sun Kemoran kisan kävi? No alkuerässäni nuorissani voitin sen lähön ja sit oli virrajakajan pyöriä mennyt rikki ja virrajakajan kansi oli rikki ja ne korjattiin ja välieräviivalle niin mopoista lähti yksi vaijeri irti ja sit se missä niin B-finaalipaikalle mä nousin niin sit sammui auto ja meni jakaja rikki. Okei, eli sellainen täydellinen täydellinen jokkiskisa. Se on päässyt tunnelmaan. Oh. Onko se viimevuotinen SMC-finaali niin sun jokkisuran tähän asti sen uran niin suurin saavutus? Ei, kyllä mä pidän sitä, kun Möykky-Volvolla voitin Mäntyharilla. Vaikka kisa ei ole iso, mutta auto oli iso. Ei vitsi! Se on se kohokohta. Se on aina mielessä. Aika hieno. Tommosessa on oikeasti fiilistä. On, ei nää Fiatella voittoa mun mielestä niin siistiä kuin jollain tällaisella Möykky-Volvolla. No niinpä. Ja kyllä se, jos se joku auto pitää olla, niin se on Möykky-Volvo. Ja nythän Joonan kanssa tuossa yksi päivä miettii, niin tää 600 muistuttaa muodolta aika pitkälti sitä. Niin tää on niinku semmonen pieni puristettu versio siitä. Pikkuveli Möykystä. Niin. Joo, se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Semmonen sitä nyt on oikeastaan tullut. Maali siitä enää puuttuu. No kiinnostaako sua jo se, miten paljon muuten moottoriurheilu? Onko se nimenomaan jokkis se juttu? No, jokkis ja sitten on se rallisprinttikin. Mä kävin isoveljen kuplalla yhden kisan vetäjän. Voitin mä se oma luokan, mutta ei se niin kivaa kuin tää, mutta on sekin kivaa. Että. No mikä jokkiksessa on se juttu? No se on se yhteisö. Täällä on ns. Niin sanotusti omat kaverit, mitä on sitten tuo vapaa-ajalla. Ja on se kiva ajaakin näillä ja sitten jos jotenkin pärjää, niin sehän siinä on parasta. Ja sitten se, että kun ilmapiiri on hyvä, se, että jos mulla hajoaa auto, niin on aina niin kuin porukkaa kuitenkin valmis tulee auttamaan. Ja on niin sanotusti läheistä kisoissa. Että. No nuoreksi mieheksi niin aika hienosti kuvailtu, mutta se on varmaan sullakin silleen, että ne kaverit on kulkenut ihan sieltä lapsuudesta asti. On joo, että mulla on niinku kisoissa, no tietysti uusia kavereitahan on tullut vuosien varrella nyt, mutta sitten, että on se aina, kun on vähän erilaiset naamat sitten täällä kuin tuo vapaa-ajalla kotona, niin on se aina oma juttusa. Sä sanoit, että se Möykky-Volvolla voittaminen on ollut semmoinen niin kuin mieleenpainuva juttu, niin mitä sä tykkäät muutenkin
jos vertaat niin kuin Fiatteja tai yleensäkin takamoottorisia ja sitten Cardani-autoja, niin... No siis kyllä mä tykkään ehkä Fiatista enemmän, kun mä oon niillä enemmän ajanut, mutta on ne, siis Cardani, tuuppari on siitä kiva, että sä pääst sinne kärkeen paljon helpommin suoraan lähöstä, mutta sit Cardani on siitä kiva, että siellä niinku sun pitää oikeasti tehdä jotain, että sieltä voi voittaa. Ja sit kun en mä oon ihan huippukardaanilla ajanut, niin se on silleen paha verrata, mutta on ne ehkä nää tuupparit on mielenkiintoisempia. Ja ehkä kupla jos joku. Ei näy Fiatit on niin kivoja. Ai kupla! Niin. Musta tuntuu, että kuplat on vähän niin kuin tulossa takaisin. On se joo. Ja kupla on enemmän käteen sopiva mulla. Että Miksi? en mä tiedä mikä siinä on. Että en tiedä yhtään mikä siitä tekee sen. Sama settihän niissä käytännössä on, että mutta joku siinä on. Ja ainakin kokemuksia, mitä mulla on kuplavolkkarista, niin ei käänny. Siis se on tapauskohtainen. Se on aina tuupparissa se, että jotkut ei käänny ja jotkut taas kääntyy. Ja jotkut kääntyy vähän liiankin hyvin välillä. Okei. On se. Joo, tää on hauska, miten niin on erilaisia niin makuja periaatteessa tässä lajissa. On. Että mulla on myös niin huonoja kokemuksia Fiateista. Niin ja sit sä tykkäät niistä Cardaneista varmaan enemmän. Niin, mutta sekin on varmaan, että on joutunut tai päässyt ajamaan enemmän niillä kankilaitteilla. Mutta yksi mikä sitten on, että jos asfaltille mennään, niin mä en ota kumpaakaan, mä otan etuvedon. Ja niin. Opeli. Miksi Opeli? En mä tiedä, se on jäänyt vaan siitä, kun iskä tykkää ajaa niillä niin paljon. Ja sitten toi mun toinen isoveli niin sai ekan vuoden kokonaan vakio Opelilla silloin nuorten luokkaa, niin kyllä se menestyi siellä hienosti. Ja se, että siitä se on sitten jäänyt, että Kemura on ollut aina se niin kisa vuodessa enää, että sinne on aina Opelilla lähdetty ja siitähän se Opelin maku on sitten jäänyt. Ai teillä on ollut Kemora semmonen pääkisä? Joo, se on oikeastaan sellainen. Ja on sitten Pelloakin joka vuosi lähdetty ajamaan jollain. Kemora nyt vaan ei ole ikinä oikein onnistunut kellään meistä, mutta joku siinä on aina, että sinne pitää aina mennä. Te ette pelkää selvästikään kylmää tai räntäsadetta tai lumisadetta. Että... Meillä on nyt tämän vuoden autonkaan, niin se oli 3. yritys, mutta toinen vuosi kun auto pääsi sinne ja mikään kerta ei ole vielä onnistunut kunnolla. Jos ensi vuonna sitten. Ette pelkää haasteita. Ei. No hei, osaatko sä sanoa yhtään sun tulevasta vastuksesta? Tiedätkö sä minkälainen porukka teitä nuoriin lähtee? Kovia. Nuoris on kova taso. Ja se on just niinku, mä veikkaan, että siellä on aika lailla samoja naamoja finaaleissa, mitä oli viime vuonna. Että siellä on oikeasti kovia kuskeja. On se. Nyt kun tuli uusia kuskeja, niin on ne älyttömää vauhtia vetää nekin jo. Se on kyllä tosi hieno nähdä. Samalla kun yleisöstä koko ajan pakenee tosi kovia kuskeja tuonne niin pappaluokkaan, niin sitten teitä nuoria tulee kyllä ihan äärettömän kovia kuskeja. Nyt mitä tänä vuonnakin tuli uusia nuoria, niin ihan törkeän kovaa vetää. Ja sitten on ollut myös tosi hieno nähdä, että nuoret, miten on kasvanut ja pärjäävät sitten myös niin kuin yleisössä. Että se ei ole pelkästään sitä, että on päässyt hyvillä autoilla ajamaan. Niin, ja se, että sit kun yleisöön siirtyy, niin joutuu ottaa ne omat autot tallista. Niin, ja on niilläkin pärjäänyt, sehän vasta niin kuin siistiä. Niinpä. Ja on se aina enemmän, tykkään itse enemmän siitä, että jos ajaa kisassa omalla autolla ja pärjää siinä, se on siistimpää kuin että pärjää laina-autolla. No on todella. Ja se, että on itse joutunut likaa kädet sen auton takia. Niinpä. Täällä päästään kohta fiilikseen. Alkaa joo. Miten sä kuvailisit tota Joutsan rataa? Se on veikeä. Se on ihan tosi veikeä siis. Se on tekninen rata ja haastava. Et jos ei testaamaan mene, niin se on vaikea eka lähteä ajaa. Mutta nyt, onko mä 3 vai 4 kisaaksi mä oon täällä ajanut, niin se alkaa tulee jo tutuksi. Hyvä kääntyinen auto täytyy olla. Se on niinku ykkösjuttu. Ja mitä mä oon nyt haastatellut teitä, niin täytyy myös olla niinku kiinnittänyt huomioon se alusta. Eli täällä päästään vähän niinku hyppäämisen Joo, makuun. Siis sekin on, että se on just 3 pitäisi aika lailla ennen sitä hyppyä laittaa, niin kyllä se aika äkkiä hyppää se keula siitä etenkin. Ja se, että kun korkeusero, niin sekin on aina, se on kiva osittain rajas, mutta mun mielestä hyppyrit ei jokkisradalla kuulu. Että se on ainoa miinus. Siinä vähän niinku kysytään jo kanttia. Niin. Ja se, että kun ei mun mielestä jokkisautot ole tehty siihen, että niillä hypitään tuolla. Mut se on taas, kun ajetaan, en mä tiedä ajetaanko täällä muuta kuin jokkista nytte. Mut sitten joku Hyvinkää ja tällaisiakin on se hyppyri, mutta kun siellä ajetaan sitten rossia ja tällaista, niin
siitähän se on kiva, että noin radoilla ajetaan esimerkiksi Tykkimäki, että siellä ajetaan Rossia ja Jokkista, että käytetään niinku eri lajeissa samaa rataa. Ja se on mun mielestä ihan kiva siinä. No Jose, tää voi olla ehkä vähän hölmö kysymys, mutta taitaa puhua, että SM-kisa on tänä vuonna se sun kauden pääkilpailu. On joo, että nyt se on tälle vuodelle asetettu pääkilpailuksi ja sitten jos Pello olisi sellainen kakkosena siinä. Mitä sä ajattelet sun tulevaisuudesta? En oo ajatellut sen pitemmälle. Ajetaan nuorten luokkaa eka ainakin. Siirrytään sitten yleiseen, kun on sen aika. Mutta Jokkis on ja säilyy. Joo, on se. Kyllä se on niin vahvasti ollut jo mukana koko elämän, niin kai se pysyy sitten loppuunkin asti. Hei, mä päästän sut valmistautumaan testiajoon ja on tosi makea päästä seuraamaan tätä sun testipäivää läheltä. Jees. Eka purasu. No olihan se vauhdikasta. Keppilinjassa on jotain pientä häikkää, mutta muuten oli ihan tosi hyvä ajaa. Aika hyvin se kuitenkin, tuossa eka parit keikat mitä kävit ajan, niin huomasi ihan selvästi, että vähän hakee sitä kakkosta, mutta löytyyhän se sieltä? Löytyi se sitten aina välillä sieltä. Mutta oli törkeä hyvä auto oli ajaa. Keulii jonkun verran? No joo, kyllä se vähän yrittää keventää sitä keulaa. On niin kova lähtöpito, niin se yrittää nostaa etupyörän. Ja tosi hienosti tuon toiseen lähtöön tuntuu, että sait kierroksetkin napsaamaan. Joo, mä otin vähän enemmän kierroksia, että se vähän sutisee, että ei lähtisi keulimaan. Se keuliminen ei ole aina se paras tapa. No ei, siitä tulee vähän äkkiä tilanteita. On, ja se lähtee äkkiä sitten vieruskaveria päistä. Niinpä. Mut näytti tosiaan, että niinku helppo ajettavuudeltaan hyvä peli. On se, ihan törkeä hyvä oli ajettavuudeltaan. Ei ollut siinä auton puolesta muuten mitään ongelmaa. Se oli tosi hyvä. Oli. Ei vaan kakkonen oikein. Oli se hyvä ajaa ainakin. Siinä on just nuorten luokkaa kovat haastajat. Oliko? On. Ketä se oli? Hiltusen Aleksi ja Riisasen Joona. Joona on just tänä vuonna aloittanut, mutta kyllä sekin ei uskoisi, kyllä sekin kovaa vetää. Kovaa vetää sekin. Minkälainen nuorten luokassa on yhteishenki? Hyvä. Siellä on kaikki pystyy toimimaan toistensa kanssa. Ei siellä ei ole ainakaan mulla ketään kohtaa mitään ongelmaa. Tietysti kaikki on vihollisia, kun kypärä lyödään päähän, mutta... No tietenkin, mutta se kuuluu urheiluun. Ei varikolla, jos kävelee, niin totta kai moikataan, jos tunnetaan. Hei, sieltä tulee lisää sun kilpakavereita. Joo, Korhosen bussia tulee. Kyllä se kukko käskien laulaa. Muutaman ringin tuolla radalla ajamassa, niin miestä hymyilytti. Joo, oli se käteen osuva ja hieno auto vetää. On se. Nyt vielä vähän alustaa säädettiin mieluisammaksi, että pyörät pysyis oikeassa asennossa. Kyllä siitä hyvä tulee vielä ja onkin. Ihan vähän oli haasteita, sanoit sen keppilinjan kanssa, mutta Joo. onko sekin vaan semmonen, että sekin Se on totuttelemis kysymys. No niin. Se pitää osata laittaa nyt, että
siihen tottuu äkkiä tossa sitten. Täytyy se tehdä vielä uusiksi sitten ennen SM:ia. No joo, just näitä tilanteita vartenhan täällä ollaan. Niin ollaan, että voidaan ajaa viat pihalle. Joko sä kävit kokeilemaan lähtöä märällä? Joo, en käynyt märällä vielä. Seuraavaksi olisi se varmaan. Nonni. Että saa nekin sitten hierottu. Joutsas kuitenkin on varmaan sadekeli No perinteisesti. tietenkin. Eikö se kuulu SM-kisassa pitää olla SM-keli? Totta kai. Hyvä. Voidaan ratkoa ne voittajat sateessa. Niinpä. Oli joo, käteen osuva peli. Kiitos Jose tosi paljon tästä päivästä. Oli äärettömän mukava päästä seuraamaan teidän